Time to rock and roll. Tango headquarters. Take a little dive. Cthulhu. Sufu. Cthulhu. Tänään mukissa kirsikan makuista bebesmakit. Toinen Mad Croc. S-kaupasta oli kaikki monsterit loppu. Oh no. Ei saa mennä S-kaupaa. Alistair, this will be your most dangerous dive yet. And Angel, you'll need to make sure he makes Angel and Alistair. Your mission today is to dive Alistair Crowley. Evade detection and neutralize Cypher's main server. Good luck. Mä näen tämän pelin lähdekoodi. I can see forever. Oh no, I'm entering the darknet. Oh no. Mä tarvin heti IP-osoitteen. Please help! I cannot hack! Okei. Darknet. Eikö se ole tossa? Kun mä pitää päästä sun serverin ytiin. Your partner. Selvä. Next. Navigation. 229-101-160-187. I'm in. Oh no, tää on rytmipeli. Mitä tässä pitää tehdä? Mä pelaan Wipeouttiin. Näkö jo. Täällä on akkreditointeja, jos mun pitää klikkailla, mä en tiedä. Mitä korjata signaali? Oh no. Vittu, moduloidaan konnektia. Transmit packets. Mä en voi tehdä mitään. Joo, mä laitan. Return your hacker and type anything here. Done. Nice. Ylitämme verkkorajan. Me saatiin 200 kredit. Highest value. Next action, proxy. Okei. Okei, hyvä. Toivottavasti sä tiedät, mitä se tarkoittaa. Joo. Okei, hyvä. Tracer incoming! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 4, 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
Trase RT. Kerroksä mulle, mistä se kohtaa ne tulee? Vasen oikea keski. Ai! Mä luulin, sen sä mä menen eteenpäin vaan. Okay, server proxy database. Database. Okei. Okay. Meillä on connection pitää repairata. Mikä täällä on rikki? Router blocker define 2.false. Okei, okay, mun pitää taas hackeroida. 5.zacc required accreditation. Yes. Intensiivinen dykydykydykydykydykydyky. 14K, ACC. Ei tarvi sanoa kuin kolme ekaa, kaikki muut on ACC. Okei. Okay. Traceri, missäkka? Keskellä. Ja sen jälkeen siinä laidassa, missä pidä tää, tää on hyvä. Seinä tulos. Q1T! Sori. En ehtinyt. Traceri! Just väisty. Tää on tässä jotain paketteja, mitä on pitää kerätä. Network split incoming. Yes. Mun pitää korjata jotain. Serveri, proxy database. Mikä? Serveri. Yes. Mikä mun pitää korjata? Scan network, sulku, force. Joo. I'm in. Like sin. Palapeli palaa siitä losas eteenpäin, mä en tiedä mitä tarkoittaa. En kans. Target 4.2 GHz. Bandwidth tuner, ootas. Joo, 4.2. Yes, hyvä. Ilmestymin läpi. Jop. Datastacks. Kakkonen ja kolmonen ei saa alainata. Okei, okay, ykkönen ja kolmonen alain. Ykkönen ja kolmonen alain. Siirrä oikeassa palkkia. Yksi ylöspäin. Nelonen ja kolmosen oikeassa palkkissa. Noin, kiitos. Ykkönen don't align. Aha, siirrä sitä nelonen kakkosen kohdalle oikeassa. Ei, mutta sit ne alainaa noin. Oota. Partner must align these two stacks lukee täällä. Näin on ne nyt alainet. Ei täällä puolella. Täällä ei vasemmastakin kakkonen ja oikeastakin nelonen pitää saada vastakkain. Noi. Noit synkronoidaan.
Okei. Kiitos. Jees, hyvä. Intense hacking action. Okei. Mun pitää kerätä dataa täältä. Kerää ihan vitusti. Okei. Overwatch is chasing you. Hei. Valtaaks Overwatch siitä asioissa? Loading hacking hei. Täällä on joku kuutioputsle. Mitä helvettiä? Mä sain 33 pistettä. Sä saat 22. Mä tarvitaan 200. Okei, no kai mä otan helpomman sit. More data. Aaaa! Oh no, pitää kliksuttaa näitä täällä. Tästä tuli cookie clickeri. My grandmas! Mummot töihin! Sä voit myös vissiin klikata väärin. Aha. Eli klikkaa sä vaan sinisiin. Mun mielestä sille meni miinuksia, kun mä vaan klikkailin. Ei tota sit kannattanut klikata, miksi mä tätä klikkasin? Se oli easier data. Hidastu. Jossas. I win! I'm the best at Hacker Manning. Niin, kyllä käräytän sun aivot. se tulee puzzle. Network key. No key was entered. Mikä on? Mä tarvitsen symbolin, mä voin antaa sen koodi. Tommonen hymynaama. Viiva nenä. Onks sillä kulmakarvat? Ei. Ei. 6545. Oh yeah. Sillä on nenä, mutta ei kulmakarvoja. Pinga, mikä sun käy? En yhtänyt. Ai kun se oli tommonen, derp! Okei. Okay. Tää sanoo, että ping when your partner tells you to. Pitääks sun painaa myös start? Ei, mulla lukee vaan ping-nappi. Okei, okay. Joo, oota mä sanon sun kohta. N, Y, T, nyt. Yes. Close enough. Mä en oo kerännyt keräämään näitä datoja, kun mä oon seurannut näitä. Verkkosplit tulossa, mikä server proxy database. Proxy mid-levelua tonne. Puzzle time! Yes. 5,6 GHz. Tikapuut. Mitkä niistä? On kolmet. Neljä steppi. 2, 1, 3, 2. Niitäkin olisi 2, mutta toisessa oli pallo, toisessa ei. Okei, okay, hyvä. Sano, mun pitää tässä ping. N, Y, T, nyt. Osemmastakin nelonen ja oikeastakin kakkonen pitää synkata. Okei. Okay. Done. Synchronize. Complete. Network splitti tulossa, mä kerron kohta. Jep. Server. Sä rupeat oppiinta. Mä näen täältä, että koska tulee server splitti. Joo, mulla tulee kans tiedetä siitä, mutta... Joo. Tracers incoming! Keskeltä tulee ensimmäinen. Jes, mä nappaan siitä lootit eka. Noin. Ei oo vielä lähelläkään. Sieltä tulee putslake eka. Sillä linjalla tulee myös sen jälkeen, mä kerron kun sä oot ohi. Mitkä pitää alainata? Vasen kolmonen ja oikea kakkonen. Synk. Synk. Pidä tää linja vaan. Nyt sä oot tracer edes. Se on hyvä. Jes, sieltä tulee loottiin. Täytyy mennä sinne. 3,4 GHz. Joo. Ai! Niin. Miinaan. Näköjään meni traceriin. Sillä linjalla tulee vielä yksi, mutta jos sä nyt keskelle, niin pitäis olla ok. Mikä pitää korjata? Ping route, fast body true. Fixed. Splitti. Joo, kerran heti kun näkee. Database. Rock.
Azzel. Ja Tracer. Neljä viivaa tikapuit, mut jokaisen viivan ja noiden pystyviivojen välissä on väli. Rako. Tuossa. 9519. Ai, reisseri sattui. 9519. Keskellä. Sori, mä en ehtinyt sanoa tuota. Lolhan mä näin. Täällä on setit paskana, mitä pitää korjata? Modulate connection. Oota. Mikä gigahertsi? 2.4. 2.4. 23p accessia nyt. 23p, yes. Ja sit augment S, yhtä suuri tai suurempi kuin signal. Joo. Sä tracerin yläreunut siinä. Noniin. Mikä pitää korjata? Max signal connection. Mä vaan syön nää tracerit tällä iloisesti. Joo, joo. Sä heilut. No kun täällä menee luuttiin. NYT nyt. Mun täytyy kerätä luuttiin. Lähestytään security nodea. Joo. Niin se on toi just tässä. No, I'm the guy in the chair. Guy. Hei. Miksi otti se toisenkin? Ne meni päällekkäin. Tää on nyt headshotti harjoittelu, kun palataan myöhemmin tänään CS:ssä. Aha. Don't click on the thing. Okei. Okay. Kun on pussit pistol headwindin niin saatanasta. Thanks. Aloivaa. Olen epäitsekäs hakkeri. Voitto ilmaista 60-piäkin. Shut up. Voi perkele, täällä on tämmönen taas. Server access. Oh boy. Joo. Hei. On. Ei sinne. Nyt se se tulee nyt tänne päin. Nää menee tässä ehkä tässä yksäkkiä. Nyt se mitä teit, niin lähdet jatkamaan sitä eteenpäin. Pikku hiljaa. Vai toinen puoli, vasen puoli, vasen puoli. Kiitos. Jep. Mä poistan noita, niin mä saan tilet käyttää. Joo. Älä vie, toi lähtee ihan jos tulee. Eiku joo. Saatko sen sivuun? Et saa. Takas. Joo. Tee sinne sivuun polku pikku hiljaa tästä. Ei siihen sivuun, vaan tuonne seuraavan väli. Joo. Vasen... Ai tää jatkuu tänne, näin. Oh no. Mennään... Pääpullut. Oota. Menee ohi nyt. Mut toi toinen skanneri tulee tänne päin. Oota. Se syö sen polun. Nyt se lähti tekee sinne päin. Pikkuhiljaa. Rauhallinen tahti. Vasen tästä. Tos. Joo. Täällä on hohtava palikka. Vie mut siihen. Ei oo esteitä. Yes. Ai se on hissi. Mihin sä teletät siitä? Mä oon yläkerras nyt. Täältä... Okay. Onks täällä vaan, mä näen ympärilläni? Ehkä jos... Sun pitäis olla toinen hissi ehkä. Itse asiassa pystytkö sä tekee mun... Näetkö sä missä mä oon nyt? En. Se missä... Näet sä siitä missä mä äsken hävisin? Näet sä siitä seuraavaan huoneeseen? Onko se tää? Joo. Okei, okay, jes. Vähän olemassa siinä. Oikealle. Tai niin kuin... Jatka sitä. Niitten aikaisempien suuntien väliin, vinosti. Aikaisempien suuntien väliin? Kokeile yksi blokki johonkin. Tota. Siitä yksi oikealle susta katsottuna. Yksi ylös. Lopulta täydellinen neliö. Nyt mä oon sen päällä, jes. No nyt mä näen sitten. Jee.
Yes. Okei, täällä menee nyt sit tommosia vitu skannereita. Mites tää toimii? Mun pitää ilmeisesti päästä sinne, mihin sä äsken laitoit ne kuutiot. Okei. Missä täällä sä oot? AAAAAH! Sä otit ne pois. Ahaa! Your partner pulled from the rug from under you. Hups. Mä ajattelin, että siinä olisi ollut hyvä rako. Oota. Laitais johonkin tonne sivuun yksi palikka taas. Siitä yksi ylöspäin. Jes, jotka sä oot noin päin. Siitä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blokkia oikealle päin, niin mä pystyn pudottautumaan siihen. Mut siinä menee tonne wiperi. Pistä kokeeksi siihen yksi palikka. Siihen. Jos teet siitä vasemmalle päin 5 ruutua pitkän, silloin sit kun mä sanon hep, niin mä pääsen turvaan. Joo. Nyt. We're in. Jep. Network ports. Mulla on täällä portteja värikoodeja. Ootas, mä näen sulla kans, että sulla on ykkönen ja kakkonen siellä. Within each port, scan keys based on the timing set by your partner. Okei. Okay. Nyt sä menit ehkä väärään porttiin. Se voi olla. Pääsetkö sieltä pois vielä? Sorry. Mun pitää sanoa sulle hep. Mut siis okay. Hetkinen, oota. Mitä sä oot siis tekemässä? Mulla on täällä port mapping 1 ja 2, mitkä pitäis avata. Joo. Onks sulla jotain värikoodeja kans? On, mut ne on vasta, kun sä oot sen portin sisällä. Älä mene siihen porttiin. Ykkösportti on siitä nyt 180 astetta toiseen suuntaan. Siinä sit se. Joo. Ykkönen ja kolmonen on keltainen, kakkonen on vihreä. Mä en tiedä, mitä nää tarkoittaa. Okei, okay, nyt sä metsä sisällä. Scan all the colored keys from top to bottom. Keltainen, vihreä, keltainen. Ja mun pitää varmaan antaa sulle aikakoodi siihen. Joo. Eli kun mä sanon hep, niin oot valmiina. Keltainen, vihreä, hep. Keltainen. Hep! Siinä pitää olla vihreä. Keltainen, vihreä, keltainen sä sanoit. Niin. Tää on kuitenkin expected color green siinä toisessa. What? Sä sait ekan oikein, se oli yellow. Sit sä teet toisen, niin tää sanot, että sä teet väärän väri. Mut mä laitoin keltainen, vihreä, keltainen, niin kuin sä sanoit. Mut laitoinko sä kaikki kolme jo? Koska täällä ei ollut kuvasta toinen blokki. Jaa, niin eli siis sä sanot aina yhden värin kerrallaan? Kyllä. Niin, mutta se sanoi, että keltainen, vihreä, keltainen, niin mä laitan ne kaikki kolme. Aivan, joo. Sen takia se meni pieleen. Elikkä joo. Se on se värijärjestys, missä ne värit tulee sitten, mutta ne tulee omalla ajatuksella joka blokki. Okei, juu, sanot sit vaan. Jes, jes, jes. Ole valmis. Joo. Hep! Ei tullut valmis. Et sä sanonut mitään? Enkö? Et! Kiitos Discord! Mä huudanko täällä ääni. Hep! Joo, hyvin, heppat. Discordi on sellainen, eikö mun pitää olla sellainen, hep! Niin sit se ottaa sen, kun se on pitkä ääni, se ei katkaise sitä. Okei. Okay. Joo, hetki. Hep! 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 Noi. Tää pitää tämän se ihme ääni. Toimiks tää striimi muuten kunnolla, koska mun noin vitu katselu... Palkit heiluu ihan miten sattuu. Kuuluuko äänet oikein läpi? Ja siitä vasemmalla on se portti kakkonen. Oota. Mulla ainakin siis välillä pelit tekee, kyllä sun ainakin... Mä vilkasin sen verran, että mä näkee, että kuva leikkuu ainakin. Mulla tekee välillä ne palkit lakkaa heilumasta joissain peleissä. Se ei vaan päivästi tuntua. Okei, okay, no se on se sitten, joo. Kaikki yes. Näyttää hyvältä. Tää kuulostaa varmaan kans. Sen vasemmalla puolella, ei se, kun se toinen. Toinen vasen. Portti 1-2. En mä tiedä semmoset, mut se on se. Okei. Okay. Värijärjestys tulee olemaan sininen, vihreä, keltainen, pinkki. Sininen, vihreä ja keltainen. Yes. Hep. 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 Bort opened. Unlock. Nyt siellä pitäis olla ovi auki. Täällä on pixel artti lukko aukis. Jebin. Tuleepas hassuja graafisia glitchejä tässä näkymässä. Hän glitcha. Voi ei, mun täytyy taas saada tekemät portti. Täällä on joku uusi
mod-objekti. Herveyden häksäs. Mä tarvin 2 avainta. Voi vittu, mikä show. Okei, se mihin sä nyt teit sen reitin on muuten jees, mut siinä menee tonne valoseinä ees takaisin, mikä blokkaa mun liikkeeni. Mut se ei pyyhi niitä blokkeja. Joo. Oot. Mut sit tos vasemmalla puolella taas noissa kahdessa rakkeessa menee tommonen wiperi. Eli sun pitää, pystytkö sä tekemään tähän kolmosriviin kokonaisen rivin? Yes. Sitten mulla on 5 blokkia vielä käytettävissä. No okei, laita ne 5 viimeistä sinne. Vasemmalle puolelle tästä. Tänne. Sinne. Yes. Piirrä ne uudestaan sitten, kun mä sanon hep. Hep. Jep. No, helppo kuin heinänteko. Missä ne helvetin avaimet? Se on siitä, sinne päätyy. Yes. Mutta täällä menee tommonen wiperi. Kiertää molempiin näitä neliöitä. Myötäpäivä. Jes, sitten on seuraava neliöön. Ja myötäpäivää sekin ympäri. Vähitammin. Noin. Oh yeah. Jep. Täältä. Nyt tässä on sitten tommonen valoseinä, mikä blokkaa mun liikettäni. Eli taas sen siihen lähempään neliöön ja myötäpäivää sitä ympäri. Puoleen väliin. Noin, sit seuraavan neljään. Oota, tässä. Joo. Ja rupeat piirtämään neljään nyt sen ympäri myötäpäivää. Purkautu. Kiitos. Jop. Sitten toisella puolelta. Joo. Täällä menee kastumaan valoseinä, mikä blokkaa mua. Ootas. Ja sit tommonen wiperi erikseen. Okay. Tuolla pitäisi olla turvallinen paikka tuossa oikealta. Joo, mä menen sinne tää hyvän eko. Eli mä en pääse tätä lähintä käytävää pitkin, siinä on kokonaan seinä, se ei liiku. Okei. Okay. Vaan mun pitää mennä tuota seuraavaa pitkin sieltä just. Mä katson, onks siellä viperi. Oho! On siellä viperi. Oh. Tää meni uudestaan lukkoon. Herranjestas, no niin joo, mä olen hillitympi noiden blokkien kanssa. Ole vähän rauhallisempi. Sori. Joo, ykkönen on tää niinku kaikista eniten oikealla oleva. Ei se. Toinen oikee. Ei se. Kaikista eniten, se toinen laita. Eniten oikee. Aaaaaa. Se lähimpänä ove oikea. Eli kaiken vasemman puoleisen. Okei, Äitis sun kaikista vasemman puoleisen. Onks sulla kynä ja paperi? Ei. Keltainen, vihreä, keltainen, pinkki, keltainen, sininen. Keltainen, vihreä, keltainen, pinkki, keltainen, sininen. Se on helppo, joo. Okei. Okay. Hep! Hep! Ja toinen hep! Hep! Väärä väri. Se on helppo. Se olikin pinkki. Se oli uusi. Onko se sama? Joo, keltainen, vihreä, keltainen, pinkki, keltainen, sininen. Noniin. Ja, helppo kuin mikä. On. Hep. Hep. Ja ton hep. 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 Ja viimeinen hep. Oi. Oi. Sit se on siitä 4 porttia vasemmalla. Heti sun takana. Se. Se, oi, kyllä taivas. Se. Pinkki, no. Keltainen, vihreä, sininen, vihreä, keltainen, pinkki. Ootas, mä otan sen kynä. Se rupee maistuu se kynä ja paperi sieltä. Nyt se ei ollut niin helppoa, että oli joka toinen vaan keltainen. Joo, elikkä. Pinkki, keltainen, vihreä. B, K, V. Sininen. S, S. Ja sitten ne 3 ekaa päivästä se järjestyksellä vihreä, keltainen, pinkki. B, K, V. Yes. Done! VKP. Vapaa kalaa. Ja olemme sitten valmiina painamaan sitä nappia, kun kuuluu hep hep! Ja hep! Ja sitten tulee hep! Ja hop! Ja hep! Ja hep! Ja hop! Ja hep! Hele. Hop! Vaikea peli! Unlock! Jäs, no, se avain jäi sun. Mä en kuule. Olet serverin ytimessä. Me ollaan eri paikassa nyt. Me saatiin skipata se pusle. Nice, hyvä.
Me oltiin niin Overtel. Paskoja. 1, 2, 3, 4. Joo. Mitä mä teen niille neljälle powercellille? En mä tiiä. Wipe all software and data on server. Mulla ei oo mitään muuta. Nyt sä oot disabloinut yhden, joo. Okei. Okay. Edistynyttä hakkerointia. Sulla on neljä nappia, paina neljä nappia. Disregard simultaneous action from partner. Sano sä. Aha. Failed, oota. NYT, nyt! Tää pelirams ehdottelee jo, että tarvitsetteko apua? Ootteko te huonoja? Oi oi, mustikkala tiedostot lähtee kuule vetämään. Mennä. Voi ei, se on koronavirus. Ydinpommin paikka.